Me mennään leffaan. Tässä on minä, joka paikassa, joka päivä. Running latte. Me käytiin kattoo Monka elokuva, se oli niin hyvä. Tykkäsittekö te? Niin oli. Mä tulin hakee jotain uuden vuoden koristeita. Normalista. Mä haluaisin jotain tällaista glitteriä hiuksiin. Mut mä en oikein osaa valita, että mikä ois kiva. Nää timantit on ihan niin, mut näitä mulla onkin. En osannut päättää, minkä näistä mä otan. Postokset tehty. Nyt kotiin. Ville lupasi tehdä ruokaa. Talvella on niinku pahinta tää, kun on huivi ja rillit huuras. Tää on Ville bravuuriruoka. Mikä tän nimi olikaan? Hulkioksena. Nams. Villellä on täällä joku testitulostus käynnissä, niin käydään kattoo. Cheesh! What? Siis toi kippa on hienoa. Mikä toi toinen on? Eikä onks toi joku käsijuttu? Siis tää vehje on ihan uskomaton. Tää oli eka asia, mikä tulostettiin eilen. Testivene. Hei, me sovittiin, että tehdään uuden vuoden kunniaksi jotakin ennustuksia. Ja pitäisikö käyttää tätä hyväksi? Mä lähden vielä ihan supernopeelle kauppareissulle. Sitten mennään. Mä oon nyt jumittunut tänne miettimään, että olisiko tää kiva. Vai ei? Mä ostin sen. Vuoden viimeinen päivä. Tässähän ei ole nyt siis mitään järkeä, että mä lähden käymään vielä jossain kaupalla. 2 tuntia, että porukka tulee. Tää auto on ihan jääpalikka. Mun piti siis krapata sisäpuoleltakin. Tällaiset ostetaan. Nyt mä en edes koto mitään muuta, niin mulla ei mene enempää täällä aikaa. Hei, tehdään tähän sellainen piu. Ei noin näkyy tosi pilaavia. Oh, totta. Kuvaajalle kunniaa. Nyt on joku oven takan. Ai noin, tätä on just hiusglitsui. Oi, se on siellä viile. Valmis.
Niin toi on. Mitä tää on? Perunasalaatti. Siinä on kylmä perunasalaatti. Ja. Sitten on lämmin perunasalaatti. Täpäkään näköinen. Ei harjoittelua. Hei, aika ei! Hei, ei se kuva ei ollut tollanen! Tänään suutelemaan keskiyöllä. Musimmat kiinni. Pyri viemään asia päätökseen. Ja mä voitais vaan kiusaa, mä voin vaihdella teiltä kaksi keskenä. Joo, tää oli just niin kuin mä olisin vessaa pistänyt. Joo. Mä voitin.